Eristatli, huikea vuosi takana sinulla. Miten kommentoit viime vuotta? No oli kyllä ihan tosi hyvä vuosi, mutta olisi ollut vielä hienompi, jos olisin päässyt puolustamaan vielä tämän vuoden, tai siis viime vuoden loppupuolella Euroopan mestaruutta. Toivottavasti päästään nyt 2 kuukauden päästä. Siitä pitikin kysyä, että minkälainen valmistautuminen on ollut sit seuraavaan titteliin? Hyvä valmistautuminen. Mä oon alkanut nyt jo treenaamaan kovaa ja tähtäin on siinä 2 kuukauden päästä, että jos pääsisi siinä. Voitko luvata jotain, että tyrmätäänkö kaveri? Ei mä mitään semmoisia oikeastaan lupaile. Jani, saako pyytää tuota kaustaa? Vielä kun ei ole vielä selvillä, ketä siellä on 100% tulossa. No, tästä tapahtumasta, tästä illasta, niin millaista on olla mukana täällä urheilukaudessa? Ihan hyvä, ihan rennosti. Ihan treenit on hoidettu ja nyt tultiin tänne ottaa rennosti ja viettää iltaa.